Everybody get your fucking hands up. Tässä on minuutti mennyt, että on ladannut. No niin, nyt ollaan täällä. Mä oon käyttänyt vahingossa pari first aidia. Mut nyt mä löysin tän avaimen. Joten... Joo, mä kuulen musaa tässä vieressä. Nyt Resident Evilin trailer musaa ihan törkeä. Se mä muuten ihmettä, mutta tännekin. Tää paikka on nyt tyhjä, tossa oli mut yksi järkkyvä. Nyt ollaan boiler. Oottakö ohjaa? Sillä on ihan teitä tässä Get Jimmy Open. No kyllä mä avaan. Avaa se aja. See now we come for. Miten toi yksi voi olla elossa? Mä ampun sä et ties kuinka monen kertaa. Ja polttanut. Mikä toi on? Tää on se poliisi. Onko sulla asetta? Ei. Ei se ole poliisi asetta. Ei kun niin ole, tää on se poliisi. Hatsia! Täällä on matouvi. Mitä muuttaa? Ei mikä siinä? Gunpowderia. Mut mä jätin gunfluidit sinne vitsin laatikkoon. Ei tää vaan voi olla näin helppoa. Ai mor... Miten?
Olipa vaikea, missä mä nyt... Shotgun sense. Mitä näitä puhuis? Fuck. Ach. Näitä gunpowderit helvettiin. Mä tarvitsen noin shotgun shellit. Shotgun shells. No mitä toi nyt pitäis olla sit täällä? Ota feesi, hä? Meikö nyt pitää ladata? Buu buu itsellesi. Mitä sä teet? Dad, what are you doing? Sitä ei vaan niinku kiinnosta. Haloo? Voinko mä nyt vaan ampusta? Atsch! Ai! Nyt sattuu feissi. Tässä shotgunista feissi. Mitä? Voinko mä katsoa? Onks tossa jonkun naama? Tää jätkä on kyllä outo. Minne sä nyt me... Ai jaa, se sit tulis. Ei saaks mä toi jos toi. Mulla ei oo tilaa! Enää! Mä otan jotain pois. Käytetään yksi first aid. Noni. Brum brum. Mun moottori saa. Brum brum. Ai. Brum brum. Auto tulee. Brum brum. Mitä? Mikä toi sun juttu? Brum brum. Ai! Mitä? Mitä sulla? Ei tästä! Voinko mä nyt tehdä näin? Oh! Mitä? Oh! Okei! First aid. No niin, vedä ne alkoholit nyt siinä. Alkosta saa holia. Isi, tiesitkö sitä? Alkoista saa holia. Brum brum. Saanko tämän moottori saa sitä? Tää ei ollu moottorisaha feississä eikä kuole. Mitäs se nyt? Käynti! Medic. Mä ei ollu vitsi lihasen.
Paljon se TSA tuot tärinän peruste. Mitä? Näettekö te, siinä on ihan selvä naama? Oh. Niin jos tuosta vielä nouset, niin... Et sä voi eläin... No niin. Nyt jos sä siit, no... Kattokaa tota sen vertaa. Onks se jotain vitsi hilloa? Siitä verihan on hilloa, mutta... Kenen veri näyttää joltain vitsin omeetuneet mansikkahillot, missä on vitsi jotain mansikkakeittoa ja vitsi... puuroa. Brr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 r
Ei voi olla totta itseäni. Se oli se mun moottorisana, se oli erittäin hyvä. Eikä tiputtiko se isi muuten mitään? Isi, onks täällä mitään? Ai niin, se ei voi puhua, kun nyt isi on kuollut. Isi, ehkä se on oikeesti kuollut. Tonne mä en mene. No tietää mikä on se oven tarkoitus, mikä täällä on. Onko se jossain sitä vitsi? Onkohan täällä jossain muuten matoa vai mitä? Ei sit tääkään. Ei mä tietenkään hän. Paiva käytöspöydästä eli kaikki. Ja me ollaan ihan hyvässä kunnossa. Tuo hetken oliks tuolla oli se posliini. Herpi. Hetkenä tuossa on kaappi. Shotgun shells. Oh yeah. Älkää tulko ribuliverkin nyt, please. Mä haluaisin tietää, mikä on niitten matovien tarkoitus. Ovi kiinni, niin ei tuu. Möröt sisällä! Mitä mun nyt työtä? Mistä kolme Doken päätä oven. No, ennen sitä mä kyllä käyn tallentaa. No niin, sen jälkeen me vedetään. Toi kasetti tonne. Nää tonne. Nämä ei tarvitse. Tässä on periaatteessa kaikki, mitä mä tarvitsen. Knife on hauska. Onks tää nyt se CSK-veitsi? Toki tää näin joka. Hei, moro! Miten menee? Mummo tuli kylään. Heippa mummo. Voi vaan kattoo mummoakin aina välillä. Että miten hän voi. Tai miten hän voi. Niin sanoo sekas. Voisko tää päästä muutkin kautta ulos, kun nyt siinä on se ovi, kun koko paikka on tää pitkää ribulia. Noni, vika doke. Mistä se ei vaan? Ai kit. Eskipt. Puhelin. Mitä? Mä en pysty tallentaa. Ai ja, niin se toki ei pysty tallentaa, koska tää on tallentamassa.
pönttö. Ai, onks tää nyt se mihinkä ne koidit tarvitsee? Onks täällä enempää paikkaa? Mikä toi on? Broken handgun! No mitä mä silteen? Tästä voitte pysäyttää ja lukea, jos haluatte. Siinä on se hieno kuva. Just. Ai, mikäs toi on? Onks toi... Menti. Hei, antikuekoi. Onks nää koinit tähän? Käy. Etkä missä mun laatikko on tässä. Mä oon 5. Katsotaas. Onko nää sille... Mä oonkin 4. Nää joutuu pistää 1 kertaa. Ei voi ottaa se 300 kiinni. Vai hetkellä muistaakseni Statses näki kuinka paljon antikuekoineja on. Antikuekois 6-12-18. Difficult normal. Pleito. No on tätä pelattu ihan mukavasti. Mitä jääkaapissa? Tällä kertaa on se tää jotain kunnollista taas. Noihin mä en tuhlaa. Etkä pystys... Mä just soitin sulle! Ja sä nyt sä vasta soitat takas, haista! Onks tää puskis mitään? Ai tää saa irti. No niin. Täällä on laatikko. Repair kit. Pystyks tän M9 handgun. Hetkellä, kun siellä oli se broken shotgun ja tuon broken handgun. Saisikohan ton yhdistetty siihen. Taas toi creepy game. What? Ketä varasti oven? Ovi vorot hashtag 1. Muuta kun on meillä broken handgun, niin saiskohan tähän yhdistettyä tähän? Broken shotgun. Tää tulee... Nice! Kuvittelen ottaa stoon vielä mukaan se... Tuossa on ikäinen. 2-piippunen haulikko. Täällä on panokset sisällä. Mitä puhelimeen jätetään jotain randomia sen jälkeen? Hei, mikäs bileet täällä? Ajaa. Siin tarvitsee jotkut tommoset. Hei, mikä toi? Yes. No mä käytän joskus näin. Päävessan pönnys. Antais mun... Kenen mökki tääkin on? Mulla alkaa taas, se oli varmaan vähän... Kuvitelkaa tämmönen, että soitatte sille tyypille sitten heti sekunnin jälkeen, kun te menette ovesta pialle, se soittaa teille. Mä näen mun käden. Contaminated? Serum. Whatever this stuff is out of the body, as long as you're not too far gone. Alright, so where is it?
Ja tietyt ne on siellä talossa. Miten se ei ole? Voisiko tää puhelun loppu? Mulla on 4 minuuttia kamerastilaa. Nyt savetetaan. Savetetaan hirveet savet. Puhelimeen tuli live-striimi-ilmoitus. Kalja. Saanko mä... Mitäs kaikkea täällä on? Täällä on kaikki. Sitä mä en tiedä, mitä te täällä pala tai täällä polttofuolilla tekee tai niin. Tunne me ei päästä. Anteeksi, mut miksi tässä? Mitä tähän sä voi laittaa? Ai joo. Pystyyks tähän pistämään handgunin? What? Mä pistin sen handgunin ja mä en pysty no niin. Olisiko se 7? Se ei ole handguni. Herp. Haulikko. Joo, vähän liian kiisu. 1, 3, 5. Ammukset. Anteeksi, mut mitä? Mitä täällä edes on? Mikä nää voi yhdistää? Näitä ei pysty vetämään naamalla. What? Neutral. Anteeksi, mut pitää viittää. Teen edes. No, tämän jakso kumminkin päätetään tähän. Mulla on minuutti vielä kumminkin tilaa. Ihan sama, mä nyt itse käyn Floodin ja katon tämän pihalla, niin... Ja otan tästä. Ja... no niin, sitten... Ai jaa. No mitäs tonne nyt pitäis mä? Käännä Floyd. Ai jaa, se on sinä vaan.